Nuoret eivät liiku ainakaan tarpeeksi. Tutkimus toivottaa, että 40 prosenttia nuorista ei pysty istumaan selkäsuorassa lattialla. Samaan aikaan urheilusta on tullut luokkatasapainoilua siinä, missä yksi huoltaja-äidin on ihan mahdottomuus tehdä nhl ja Hintalappu on tosi korkea. UKK-instituutti peräänkuuluttaa monipuolista liikuntaa, mutta samaan aikaan meidän yleisseurat ja muut halvat harrastukset ajetaan alas. Kuka maksaa ne? Urheilun drop ilmiö on suurempi kuin koskaan ja korona kiihdytti sitä entuudestaan. Meidän elintapasairaat on koko ajan vain nuorempia ja armeijan aloittaa huonompi alokkaat. Meidän suomalaisten suurin ongelma ei ole taidakaan olla inflaatio ja hintojen nousu, vaan huonokuntoiset lapset ja nuoret. Tervetuloa kuuntelemaan Tiedonjäljellä podcastia. Tänään meillä on aiheena siis lasten ja nuorten liikkumattomuus. Mun nimi on Anni Vuohjoki ja mulla on vieraana tänään superurheilija Mika Poutala. Tervetuloa. Kiitos. Mika on siis myös poliittinen henkilö ja toimii kansanedustajana kristillisdemokraattien puolueessa. Mika on olympiaurheilija, vitalisti moninkertainen, liikkuja, urheiluhullu ja liikuntavaikuttaja. Ennen kuin mennään syvemmälle tähän meidän varsinaiseen ongelmaan, niin kerro yhden lauseella, että mitä ajatus siitä lasten liikkumattomuudessa sussa herättää? No, Yhdellä sanalla itse asiassa no, huolta. <hämmö> et, et se, se, on, se on tosi iso kysymys meille ja tulevaisuudessa varsinkin. Niin tota, tosi iso asia. Et, et kyllä huolta, huolta ja niin kuin, myös mielenkiintoa, että mitä sille pystytään tekemään. Kerro vähän myös minun kuuntelijoille, että kuka on Mika Poutala? Mä ajattelen, että, että olen niin ensisijaisesti auttaja. Ja tämä on niinku semmoinen ehkä oma niinku identiteetti, että mä koen, että et mun tehtävä tässä maailmassa niinku auttaa muita ihmisiä. Ja no työkseni mä oon tosiaan kansanedustaja eduskunnassa nyt ensimmäistä kautta, että ollut vasta puolisen vuotta siellä. Ja neljä kertaa ollut olympialaisessa pikaluistelijana ja tota, mainitsit, että mä tota, olympiaurheilija, moninkertainen mitallisti, niin en ole olympia edes kuitenkaan, <lopit> tai, mutta tota, Euroopan mestaruus, tota, mulla on ja toki maailmankapissa on voittoa sun muuta. Ja tällaista näin ja pitkä urheiluura tosiaan takana ja, ja yrittäjä tuossa välissä olla viisi vuotta. Ja, ja, tota... Onko yrittäminen jäänyt? No ei se täysin, mutta, mutta ei sitä silleen pysty niin kuin hirveän aktiivisesti tuossa kansanedustajan työn niin kuin tota, lomassa tekemään. Et Mutta mut se on, mä oon niin henkeä verran niin tosi yrittäjä henkinen ihminen ja se näkyy kyllä niin kuin arjessa oikeastaan kaikessa. Ja sit tosiaan kotona vielä vaimoja ja kolme lasta, että, että tota, perhe on mulle hirveän tärkeä ja prioriteettilistalla nousee monesti, monesti niin kuin työn, työn ja teenkin paljon valintoja itse niin perheen ehdoilla. Että se on semmoinen asia, niin kuin, mikä vaikuttaa paljon omaan arkeen. Sanoit että olet kansanedustaja nyt puolen vuoden ajan ollut, niin mikä on ehkä isoin yllätys, mikä se työ on sulle tuonut eteen? No isoin yllätys on varmaan se, että, että itse asiassa joka päivä me keskustellaan laista. <coughs> Et mä mä en jotenkin ajatella sitä, että, kun, että se on lainsäätämislaitos siis. Se ei jotenkin, niinku, mä jotenkin ajattelin vaan, että siellä on nyt niin kuin päivän polttavia asioita ja me päätään Suomen asioita, mutta kun meidän käytännössä työkalut on lain niin muuttaminen. Ja sitten totta kai laisia asetuksia ja muita, mutta se on vähän yllättynyt. Sitten toinen se, että, että siellä on aika paljon itsellä että valtaa ja mahdollisuutta vaikuttaa siihen, että mitä sä teet päivittäin. Et, et siellä on totta kai siellä on ne täysistunut ja valiokunnat, jokaisella kansanedustajalla on nämä ja tota, ne, ne, on semmoista pakollista. Mutta sitten siinä jää paljon muuta aikaa ja sitten sä voit itse päättää, että mistä asioista sä oot kiinnostunut. Ja tänään kun me puhutaan esimerkiksi nuorten liikkumattomuudesta, niin se on ehdottomasti mulla yksi niin kuin prioriteettilistan siellä kärki, kärki tota, paikkeella niistä asioista, mitkä mua oikeasti kiinnostaa, mihin mä haluan vaikuttaa. Mä sanonkin, jo sen, kun aloitettiin, niin, että mä näen itse sut semmoisen niin empaattisena henkilönä. Ja varmaan just toi, niin kun sanoitkin toi auttamisasia, niin tuo sulle paljon semmoista niin kuin hyvää mieltä ja onnistumisen tunnetta, että kun saa vaikutettua. Sä oot lisäksi Espoon kaupungilla kaupunginvaltuutettuna. Joo. Kenen sun mielestä liikuttamisen vastuu? Jos pitää yksi vaan sanoa. Et jos mietitään tavallaan, että, että, sä saat vain ja ainoastaan sanoa yhden asian, niin mun mielestä liikuttamisen vastuu on perheessä. Eli käytännössä vanhemmilla. Et se on mun mielestä niin kuin ehdottomasti se asia. Ja sitten jos siitä lähdetään niin kun tulee taaksepäin, niin sitten puhutaan esimerkiksi kaupungit kautta kunnat ja sitten tullaan niin kuin valtio. Ja totta kai sinne jonnekin tulee sitten ne urheiluseurat, mutta sitten taas on, kun kaupungit ja kunnat monesti rahoittaa ja vanhemmat, vanhemmat totta kai maksaa niiden urheiluseuroille. Mutta mun mielestä ensimmäinen vastuu on ehdottomasti perheillä eli vanhemmilla. Eli sä näkisit sen, että nuorien lasten liikkumattoman muuden syy on siellä kotona? Mä oon itse sun kanssa samaa mieltä ja mä oon tätä jumpannut jo monta vuotta, että oon tästä kirjoittanut itse paljon, että, että meidän pitäisi saada neuoloihin liikuntakulttuuri ja kasvatus. Eli semmoinen pakollinen osuus, mikä sitten kun sä lapsen haluat tai teet, niin siihen kuuluisi sitä liikuntaohjaamista ja liikuntaneuvontaa. Nyt mä en ole ihan sata varma, mutta mä itse asiassa oletan, että siellä on niin jonkunlainen kyselypatteristo siitä niin liikunnasta ja urheilusta, mutta tästä on myös puhuttu, että se pitäisi ottaa niin paljon niin vakavammin. Yksi asia, miten esimerkiksi nytten tulevaisuudessa tullaan puuttumaan tähän on se, että, kutsunathan tulee molemmille tai kaikille sukupuolille niin pakolliseksi, jolloin siellä tulee olemaan tämmöinen liikunta, liikuntatsekkaus ja auttaa. Mutta me ollaan tietenkin auttamattomasti vähän myöhässä, jos 18 vuotta. Noin, 16 Ruvetaan miettimään näitä asioita. Mutta yhteiskunnan siis totta kai meidän pitää luoda paikkoja, mahdollisuuksia, sitten meidän pitäisi auttaa näitä vanhempia nimenomaan, että on paljon vanhempia, ketkä ei itse ole koskaan liikkunut. Niin tavallaan niin ymmärtämään sen tärkeyttä jollain tavalla mm, sopivasti työntämään kautta vetämään heitä ihan kädestä kiinni pitäen niin kuin tavallaan tarjoamaan niitä. Ja ennen kaikkea semmoisia ilmaisia tai todella edullisia niin, tota, äh, harrastusmahdollisuuksia pitäisi olla niin kuin paljon. Mä tiedän, että on, mutta sekin on niin kuin vaikea, että miten saat sen tietoisuuden niin kuin kaikille. Että kyllä esimerkiksi Espoossakin kyllä, että se järjestää vaikka vanhuksille tosi paljon niin erilaisia ilmaisia viikoittaisia vaikka tota liikuntahetkiä, mutta, mutta sitten se ei kuitenkaan niin kuin tavata kaikkea. Joo, meillä on Ivalos, mä oon ollut positiivisesti yllättynyt siis pienestä kylästä tai kunnasta, niin siellä on tosi vilkasta se kunnan tarjoama liikuntapalvelu ja se on niin tosi tärkeä, varsinkin ikäihmisille ja ikäihmisten kohtaan, niin siihen on panostettu ja monessa tilanteessa tuntuukin, että ne ikäihmiset on paremmassa kunnossa, mitä se meidän työväestö on ja mä itse ehkä näen tota lasten ja nuorten liikuttamista semmoisena asiana, että meidän pitäisi saada, niin kun puhuin näistä neuvoloista, niin nimenomaan sen lasten ja vanhempien yhdessä tekemistä ja liikunta niin kuin yhteistä. Eli se, että opittaisi siihen, että harrastetaan yhdessä. Mä esimerkiksi muistan siis sen, että meillä oli ollut joka kesä, silloin mulla on kaksi vanhempaa veljeä, niin, niin tuota, me oltiin joka kesä pelattiin niin, että Pauli ja äiti vastaa, minä isä ja Laurin niin jalkapalloa takapihalla. Niin se on mulle ollut siis sellainen palkinto, että, et, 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 niin että perhe tekee yhdessä. Niin se, että jos ei sul ole vanhempana semmoista liikkumisen kulttuuria. Mä en nyt tarkoita sitä, että kaikista pitäisi tulla olympiaurheilijoita, mutta se, että jos ei sulla ole sitä niin kuin vanhempana sitä osaamista kasvattaa lapsia, lastasi siihen liikunta- ja liikuntakulttuuriin ja sitten voidaan puhua myös ruokailukulttuurista siitä samalta, eli siis sitä siihen terveellisempiin elämäntapoihin, niin mun mielestä siinä on se meidän ehkä yhteiskunnallinen, kun sanoitkin yhteiskunnallinen vastuu, että me napattaisiin koppia niistä Mehän napataan koppia esimerkiksi sellaisista perheistä, nyt mä tiedän, että mä saan tästä hirveän soveraimon, mutta jos vanhemmilla on vaikka päihdeongelmia, niin sosiaalitoimi auttaa sen koko raskauden ajan tukemalla niitä perheitä ja sitä valvotaan niitä päihdeongelmia, jotta se lapsella olisi turvallinen kasvuympäristö. Niin tietyllä tavalla liikkumattomuus tulisi olla, en nyt niinku vertaa niinku vaarallisuusfunktiona, vaan siis sitä että samanlainen, että otettaisiin koppia, että hei, että että ennen kuin lapsi syntyy, niin pitäisikö teille yhdessä ehtiä jotain harrastuksia, olisi kokeilumahdollisuuksia. Niin kuin sanoit, että et matalan kynnyksen, ei kalliita, ei sellaisia, mihin sun pitää hirveästi lähteä panostamaan, mutta sä pääsisit kokeilemaan, että mikä se juttu voisi olla, se oma liikuntajuttu. Lapset on sellaisia niin pesusieniä, jos mietitään, mm. että, että ne imee kaiken, mitä siinä ympäristössä tapahtuu. Ja jos otetaan esimerkki tästä näin, että mikä, mikä vaikutus vanhemmilla on, niin otan kiroilu. Et jos vanhemmat kiroilee vaikka kotona paljon, niin on aika oletettavaa, että myös lapset kiroilee, vaikka mitä vanhemmat sanoivat että ei saa kiroilla. Ja jos vanhemmat ei kiroile, niin silti lapset voi silloin tällöin kiroilla. Mutta oletetaan tavallaan, että et jos ö, perhe liikkuu, vanhemmat liikkuu, niin silloin lapsetkin luonnostaan liikkuu. Mutta jos ö, perhe ei liiku, niin kyllä lapset voi silloin tällöin, vähän niin kuin kiroillakin, ne voi silloin tällöin, mutta se ei ole sellainen tapa, mikä tulee. Eli tämä on nimenomaan se, että et minkälaisen tavansa luot me kaikki tiedetään, miten vaikea on luoda sitten uusia tapoja tavallaan niin kuin vanhempana. Että jos sä elät elämää sinne niin kuin tavallaan siihen asti, kun sä lähdet pois kotoa tietyllä tavalla. Ja sitten sä toteetkin, että hetkinen, itse asiassa mulle olisi hyväksi elää vähän eri tavalla joitain asioita. Niin se on hirveän vaikea niin kuin muuttaa uusia tapoja. että, että esimerkiksi, no Mulla on niin kuin hampainen pesu. Mä oon pesu hampaat kerran päivässä, niin kuin lapsesta asti. Ei mä tiedän, että olisi hyvä pestä kahdesta, kun siitä ei koskaan tulla tapaa. Ja se on niin kuin tosi vaikea. Mä aina silloin tällä jo parin vuoden välein yritän muuttaa sitä. <tosilutti> Mutta se, niin kuin, se ei jotenkin tuu siitä, kun se on, sä oot tehnyt, että 40 vuotta jollain tavalla sitä. Ja sit sä pystyt panostamaan siihen, että kun sä nyt aloitat joka tammikuun tekemään sitä, niin muutama kuukauden. <tosilut> ja sit se taas roppaa sen, koska tulee liian kiire, niin sä et tee sitä enää. On, on. siis se, että, että sen takia, niin, niin kuin, niin kuin sanoinkin, että, että lasten ja nuorten suhteen, niin se pitäisi nimenomaan olla siellä kulttuurista, eli liikuntakulttuurista. Ja kyllähän liikuntakulttuurin väheneminen näkyy siis myös meillä kilpaurheilussa ja huippuurheilussa. Ki, kilpaurheilijoita vaikka Suomi tällä hetkellä menestyy tosi hyvin, niin meidän siis määrä, mitä meillä on urheilijoita, niin pienenee. Toki täytyy muistaa siis se, että osa harrastuksista on mennyt semmoiseksi niin skeittaus ja muut vastaavat parkkoura, eli siis liikutaan muualla kuin seuratoiminnassa, mikä on niin kuin tosi hyvä juttu. Et siis, se, se on yksi syy, minkä takia se näkyy niissä niin kuin harrastajamäärissä, mutta kyllä eihän meidän niin kuin kilpaurheilukaan enää kiinnosta samalla tavalla, mitä se on kiinnostanut 10-20 vuotta sitten. Että sitä ei nähdä enää niin isona, ehkä yhteiskunnallisena arvona, mitä se on ollut ennen. Näetkö sä, että liikunnalla ja urheilulla on yhtäläisyys ja onko ne sellaisia asioita, että kun puhutaan lasten ja nuorten liikkumattomuudesta, niin pitääkö sun mielestä huippu pitää siellä mukana? Se, mikä tässä on mielestäni hyvä ymmärtää, että mehän puhutaan tosi paljon sekaisin niin urheilusta ja liikunnasta. Mä sanoisin, että me voitaisiin jakaa periaatteessa jopa neljään osaan tämän. Että on niin huippuurheilu. huippurheilu, sitten on urheilu, sitten on liikunta ja sitten on liikkuminen. Ja kaikkein tärkein se on liikkuminen. <laughs> eli tavallaan, että jos liikkuminen katoaa kokonaan, eli että sä kävelet koti ovelta niin, niin 50 metriä auton parkkipaikalle ja ajat jonnekin ja taas saat, niin sä liikut niinku tosi vähän. Ja sitten liikunta on se, että sä tavallaan varta vasten ehkä lähdet niin liikuntaa harrastamaan. Ja niin sitten on tosiaan urheilu, hyppyurheilu, Niin näistä on hyvä puhua vähän niin kuin erillään, mutta on hyvä ymmärtää, että ilman huippurheilua niin kiinnostus liikuntaa ja urheilua kohtaan vähenee ihan huomattavasti. Eli me tarvitaan totta kai niin kuin esikuvia. Me tarvitaan semmoista niin inspiraation lähdettä asioihin. Et jos mietitään, että 15 vuotta sitten kysyttiin vaikka alakoulussa sitä, että kuinka moni haluaa olla yrittäjä. Niin ei itse asiassa hirveän moni ollut kiinnostunut yrittäjyydestä. Mutta kun nyt on tavallaan alkanut tämmöinen startup-boomia ja, ja sieltä on tullut menestyneitä yrityksiä ja, ja Suomi on saanut tavallaan niin kuin tässä jalan sijaan niin yhtäkkiä niin kuin itse asiassa yli puolet halukilla yrittäjiä. Eli, eli, eli jos ei ole tämmöistä niin esikuvallista henkilöä tai esikuvallista jotain, mitä sä katot, niin sitten tavallaan se koko pohja on myös vaarassa kadota. Tai ainakin se muuttuu niin kuin todella radikaalisesti. Mun mielestä niin huippurheilun merkitys on niin kuin tästä mielestä ihan suunnattoman tärkeä asia niin kuin koko Suomen hyvinvoinnin kannalta. Mitkä sun kolme suosikkiratkaisua olisi lasten ja nuorten liikkumattomuuteen ja mitä sä lähtisit korjaamaan se sitä tilannetta? Nyt sä yhden sijasta, niin kolme semmoista, että nämä olisi parhaat jutut, näihin mä pistäisin rahaa. Niin, Toi on mielenkiintoinen kysymys, koska moni näistä mun ehdotuksista itse asiassa ei välttämättä tarvi rahaa. <laughs> et, et, on niin, kato mä, mä oon nyt hallitusvastuussa tuolla eduskunnassa, niin pitää keksiä semmoisia ratkaisuja, mitkä ei maksa. <laughs> tota, ensimmäinen tehtävä on se, että et, et vanhempien pitäisi rajoittaa enemmän ö, ruutuaikaa. Se on mielestäni ehdottomasti yksi. Eli on se sitten telkkari tai, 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 YouTube tai mikä tahansa, tai pelaaminen tai mitä, niin mun mielestä ruutuaikaa pitäisi rajoittaa. Se pitäisi olla selkeä ja se pitäisi olla molemmin puolin sekä siis vanhemmalle että lapselta vaan niin kuin ymmärrettävissä, että ei siinä tule semmoista jo koko ajan semmoista kinaa, vaan että se pitäisi olla selkeä. Ja tämä niin kuin mun näkökulmasta johtaisi siihen, että ihmiset tylsistyy. Ja silloin kun ihmiset tylsistyy, ne rupeaa etsimään erilaista tekevistä. Ja yleensä sitä kautta löytyy aika helposti niin kuin sitten myös jonkinlaisia liikunnallisia ratkaisuja. Plus sitten tavallaan sehän vaikuttaa, sä tiedät varmaan vielä paremmin kuin minä, mutta se vaikuttaa tietenkin kaikkeen niin kuin aivojen terveyteen ja hyvinvointiin ja tälleen näin. Eli, eli se on niin kuin ensimmäinen asia. No sitten toinen asia, tähän ehkä voisi laittaa myös rahaa, mutta on se nimenomaan, että miten me satsataan ja panostetaan, että ne vanhemmat innostuu siitä liikkumisesta. Eli nimenomaan se pitää tapahtua niin kuin viimeistään siellä neuvoloissa tai, tai jossain tälleen näin, että me saataisiin ne perheet liikkumaan. Ja sitten ehkä kolmantena asiana, niin... Meidän pitää ratkaista liikunnan hinta jollain tavalla. et se vaan karkaa niinku liian korkealle. Että et mulla itsellä on tosiaan niinku 12- ja 9-vuotiaat pojat ja sitten on 3,5-vuotias tyttö. Niin tota, nämä vanhemmat nyt, tai no, kaikki harrastaa itse asiassa jo, jo liikuntaa, mutta nämä vanhemmat harrastaa niinku enemmän tai vähemmän tos, tosissaan. Me niin mä jossain vaiheessa rupesin laskemaan, että kuinka paljon yhden lapsen niinku harrastaminen maksaa. Niin siinä vaiheessa, kun oli vielä kaksi harrastusta... Niin yhden lapsen harrastukseen meni 400 euroa kuukaudessa. Ja mä nyt tietenkin saan ihan kohtalaisen hyvää palkkaa ja se, se ei ole niin se pointti. Mä rupesin miettimään, että miten jollain ihmisellä on oikeasti varaa maksaa, jos sulla on vaikka kaksi tai kolme lasta harrastaa tommosia harrastuksia. Se mulla on siis jalkapallo ja tennis. Niin, tota, ja se, niin, sieltä puuttuu vielä nämä kalleimmat harrastukset. Joo, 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 just joukas. näin, just näin. Että nämä oli vielä semmoisia niin ihan kohtuullisen hintaisia niin harrastuksia. Mutta se on niinku semmoinen asia, että et miten me saadaan se harrastusten hinta kohtuulliseksi, Plus sitten siihen ehkä niinku harrastuskentän sisällä vielä, että miten me saadaan semmoiset, kelle ei ole sit varaa maksaa edes semmoista kohtuuhintasta, niin miten me saadaan pidettyä heidät mukana siinä harrastuksessa. Ja mun mielestä ratkaisu on jo siihen, että no sitten sä voit treenata vähän vähemmän, niin se on halvempi ja meitä vähän huonompaa sarjaan, koska ei se ole taas sitten niin kuin inspiroivaa, jos on oikeasti vaikka hyvä jossain asiassa, sä oikeasti rakastat, sä, sä rakastaa treenaamista, mutta sun perheelle ei ole vaikka varaa maksaa sitä, niin ei se ratkaisu on siihen, että sä meet heikompaan niin kuin joukkueeseen, jossa tavallaan se katoaa ihan täysin se inspiraatio. Mä tartun nyt muutaman kohtaan tuohon sun hommaan. Ensimmäinen asia aloitetaan että peräpäästä, eli kun sä sanoit tuosta, että rahaa ei saa ratkaista harrastamista, niin mä oon ihan samaa mieltä siinä, että meidän lapset on syyttömiä siihen, millaisiin elinolosuhteisiin he syntyy. Ja liikunta on yksi sellainen meidän valtion, nimenomaan liikunta, niin on yksi meidän valtion tarjoama hyvinvoinnin perustuote, niin kuin terveystuote, mikä pitäisi pystyä lapsille tarjoamaan liikuntaharrastuksia sun lähtökohdista riippumatta tasa-arvoisesti. Et me ei voi tietyllä, mun mielestäni me ei voida luokkaa erotella lapsia siinä, että mitä harrastuksia heillä voi olla. Mä nyt en tarkoita siis sitä, että se voit ajaa formulaa ja pelaa lätkää ja muut vastaavaa, mutta se, että lapsilla on mahdollisuus harrastaa mielekästä harrastusta siitä riippumatta, että millaisesta perhetilanteesta tuut. Ja sitten siihen tulee, mutta siinä on ongelmi on se, että ää, meillähän ei jokaisessa ää, kunnassa on samoja liikuntamahdollisuuksia. Eli meillähän on yksi iso ongelma tällä hetkellä se, että ennen syrjäkylien lapset oli paremmassa kunnossa, mitä kaupunkilaislapset, niin se on lähtenyt nyt toisinpäin. Eli mitä pidemmälle me mennään kaupungeista, niin sitä huonommassa kunnossa lapset on. Sitten hintalapusta, niin siihen tulee myös kaikki kuljetuskustannukset. Eli yksinään niin kuin Helsingin alueellakin tulee ongelmaksi että jos vanhemmilla esimerkiksi ei ole vaikka autoa, millä kuljettaa sitä lastaan, tai jos asut – pois kehä kolmosen ulkopuolella ja sun pitää kuljettaa lapsessa kehän kolmosen sisäpuolelle, niin ne kuljetuskustannukset, kun ei kaikkein pienempiä lapsia voi pistää julkiseenkaan, lapset on 6-8 tuntia koulussa, sit siihen pari tuntia sä matkustat sinun harrastukseen, niin se, että se on vaan aikataulullisesti mahdottomuus. Ja se maksaa. Eli siis se, että käytännössä me oletetaan sitä, että vanhemmilla pitäisi olla hirveän iso kukkaro tuottaakseen lapsille sellaisen elämän, mitä olisi hyvä elää. Ja silloin eduskuntavaalien aikaa, aikaan tota, Itsekin aktiivisesti tähän keskusteluun osallistuneena, niin mun mielestäni oli yllättävää aika monelle meidän ehdokkaalle. Niin ajatus siis siitä, että muistan ennenkin vaalipaneelin, niin eräs ehdokas sanoi, että jokaisella vanhemmalla pitäisi olla 10 000 euroa vuodessa laittaa lapsensa harrastuksiin. Että me on jotenkin tosi ulkona siis siitä, että mikä se todellinen taloustilanne monessa perheessä on, niin tietyllä tavalla niin kuin seuratoiminnan tukeminen on minulle niin itse yksi asia, niin kuin, että mikä näkisin, että mä en ehkä jopa vastustanut sitä, että seuran pitäisi olla aktiivisempi, mutta seuran pitäisi olla aktiivisemmin hakea sitä tukirahastoa. Ja mä haastaisin ehkä niin kuin kuntapoliittisesti niitä kuntien ja niiden yrityksiä tukemaan sitä seuratoimintaa, jotta saataisiin seuroihin rahaa, jotta se matalan kynnystä liikuntaa tulisi myös sinne seuroihin ja ne maksaisi ne palvelut niin paljon. Että esimerkiksi pidän siitä, että HIFKillähän on se, että välineitä ja varusteita ja muut vastaavia, niin tarjotaan pelaajille, että juurikin, että, että sä et joudu luopumaan siitä sen rahan takia sun harrastuksesta, niin se on niin semmoinen iso juttu, mikä meidän pitäisi ratkaista. mulle ei ole mitään yksinkertaista ratkaisua siihen, että miten. On tosi paljon itse asiassa jo olemassa järjestöjä, ketkä tukee niin kuin vähävaraisia perheitä harrastamisessa. Se on tosi hieno asia. Sen lisäksi ähm, alkaa olemaan jo Mun käsityksen mukaan alkaa olla jo enemmän sääntö kuin poikkeus, että seurassa sisällä on jo tämmöisiä rahastoja ja siihen tosiaan sitten on ulkopuolista tukea tai yleensä jopa harrastusmaksut on sen verran iso, että jokaisesta tavallaan maksusta jää pieni, pieni prosentti sinne, että pystytään kustantamaan. Ja nämä on niin kuin tosi isoja asioita. Sitten yksi asia, mitä tietenkin niin kuin tehdään ihan valtiovallan puolelta, niin on tämä Suomen harrastamisen malli mikä on vähän niin tuolta islannista kopioitu, mikä on tosi hyvä juttu. Ja siinähän idea on nimenomaan, siinä jää kaikki nämä, ää, nämä tota matkustuskustannukset pois, mitä niin sanoit. Eli idea on siinä, että, että jokaiselle lapselle pyritään ää, mahdollistamaan ilmainen harrastus koulupäivän yhteyteen. Eli se on heti koulupäivän jälkeen se harrastus, ja silloin sun ei tarvitse niin matkustaa mihinkään. Ja se säästää myös tavallaan sitä aikaa, mitä lapsi ehkä joutuu yksin siellä kotona, ennen kuin lapset sitten, tai vanhemmat tulee töistä. Mutta tässä on semmoinen ongelma, että tämä itse toimii jo tosi hyvin ympäri Suomea, mutta se ongelma on se, että käytännössä menee niin, että kouluihin kun tämä tulee, niin sitten kaikki lapset saa ehdottaa, että mitä he haluaisivat harrastaa. Ja arvaa, mikä on suosittu harrastus. Rojalkapallo. jalkapallo. Tietokone pelaaminen. Okei. Okay. <laughs> tämä, tää ei mitenkään, niinku, tää, tää ei ole pelkästään niinku liikuntajuttu. siellä, on, siellä on siis äh, taidepajoja, maalausta, äh, musiikkijuttuja, äh, tietokonejuttuja ja liikuntaa. Ja kaikki on sinänsä ihan hyviä, mutta ne, ketkä pelaa ja valmiiksi neljä tuntia päivässä, niin emme tiedä, tekeekö se hirveän hyvää, että ne nyt pääsee kerhoon pelaamaan vielä tunnin lisää. Eli, eli tämä on se ongelma ja tästä Suomen harrastamisen mallista, mikä on todella hieno juttu, alle 20 prosenttia on liikuntaharrastuksia. Ja tämä on mun mielestä se iso ongelma. Meillä olisi on ihan valtava mahdollisuus saada tässä näin, tämä on tällä hetkellä siis alakouluissa, pyritään kasvattamaan muillekin, mutta meillä olisi valtava mahdollisuus saada kaikki, heittömerkeissä kaikki alakoululaiset liikkumaan vähintään kerran viikossa, niin kuin semmoinen ohjatun niin kuin liikunnan, mistä voisi syntyä se kipinä. Se ideahan on siinä, että paikallisista seuroista tulee ne ohjaajat sinne, ja sitten kun joku innostuu siitä, niin sä voit samalla sitten tavallaan siitä okay. päästä. Siinä on, niin, on suora tavallaan niin kuin kontakti sinne seuroihin, ja tätä kautta sitten isommaksi. Mutta tosiaan se on ihan niin kuin naurettavaa, että alle 20 prosenttia tällä hetkellä menee liikuntaharrastuksiin. Et, et mun mielestä siinä voisi ehkä semmoista tietynlaista niin kuin ohjausta toteuttaa, eikä silleen, että hei, mitä vaan te harrastaa, niin keksikää tästä näin. Sitten siellä on niin kuin ihan kaikenlaista. Ja tämä on, on niin vaikea asia, koska, koska niin kuin taide ja, ja, ja musiikki, ja, ne on hyviä juttuja. Harrastaminen on niin kuin missä tahansa tavalla asiassa harrastaminen on hyvä asia. Mutta tänään me ollaan nimenomaan liikutattu päästä ja siksi tavallaan niin kuin mun mielestä me voitaisiin tehdä tähän liikunnan eteen vähän enemmän. Oi oh, siis ongelmaksi tulee siis, mä näen se ongelma siis siinä, kun sanoit tuosta liikuntaharrastamisen, että et koska me tarvitaan sitä liikettä siihen soittamiseen, siihen taiteeseen, että ne lapset sieltä ala kehittyy siihen, ne ajaa polkupyörällä niihin harrastuksiin ja se liike on osa niin osana arkipäivää, että me ei valita niitä popoautoja ja sähköskuuttaja, vaan, vaan se, että me nähtäisiin se liikunnan hyödyt siellä, niin Mä olen vähän samaa mieltä, että mä pistän kanssa se liikuntafoliohatun päähän, siis siinä mä oon itse soittanut 16 vuotta pianoa, että mä oon myös tehnyt tätä taidetta, niin sanoisin näin, että, että kyllähän meidän pitäisi ymmärtää se, että meillä on hienosti esimerkiksi UKK-instituutti tehty liikuntasuositukset, niin meidän ala pitäisi liikkua 1-3 tuntia päivässä. Yksi mielenkiintoinen asia muuten, mitä noissa mun mielestä just u uusimmassa näissä UKK-tutkimuksissa selvisi, että, että lapset aloittaa harrastuksen itse asiassa kaksi vuotta aikaisemmin. Kun niin kuin, sanotaan, oliko se kymmenen vuotta sitten. Eli aikaisemmin se aloitettiin muistaakseni siis joskus, oliko se seitsemän vuotiaana Nykyään se aloitetaan niin viisi vai koska ne vanhemmat ei Mutta se puolella. ongelma on siinä, että samalla lailla lopetetaan kaksi vuotta aikaisemmin. Eli käytännössä se niin ohjatun harrastamisen niin pituus ei noussut yhtään, vaan käytännössä lopetetaan aikaisemmin, nyt kun se aloitetaan aikaisemmin. Eli, eli, tavallaan niin, kuin, niin sanotusti, hyvä asia, että aloitetaan aikaisemmin, mutta jotain on tapahtunut, että miksi lopetetaan niin kuin aikaisemmin? On niin siis varmaan yksi syy, mä heitän tähän, on siis se, että se on sama syys, minkä takia se ruudun antaminen lapselle on helppoa, että vanhemmat haustaa omaa aikaa sillä. Samalla kuin siis se, että lapset laittaa harrastuksiin, se niin sä saat yleensä itsellesi omaa aikaa sillä, että lapset laittaa harrastuksiin. Lapsi laitetaan harrastuksiin aikaisemmin, koska sillä sä saat sen tunnin kaksi pois sieltä mm. kotiajasta. Mutta niin kuin sä alkuun tuossa sanoitkin, että se on vaan ongelma siinä, että me ei me lapset ei kasva siihen liikkumiseen. Yksi semmoinen hyvä mitä mä tiedän että järjestetään jonkin verran pääkaupunkiseudulla on urheilukummius, eli, eli, sitä, että vanhemmat saisivat omaa aikaa, mutta ne lapset vietäisiin sen harrastuksiin, että olisi sieltä ehkä se perheen ulkopuolinen ihminen, niin kuin urheilukummi, joka liikuttaisi joka keskiviikko sen lapsen yhdessä, niin kävisi liikuntaharrastuksessa. Ja kun lapset on pieniä, niin se voisi tehdä yhdessä, pudis, vastaava, se urheilukummi on sillä taustalla, vanhemmat saisivat sitä omaa aikaa, siihen omaa liikuntaa, ja ehkä sitten olla muualla kuin ruudussa sitten, kun se lapsi palaa harrastuksen pariin. Mutta siis niin niillähän ostetaan sitä omaa aikaa, enkä tarkoita siis sille, että oltaisiin huonoja vanhempia, mutta se on niin paljon helpompaa, että kun niin kuin sanoitkin, että ei tarvitse sietää sitä tylsyyttä eikä pakko olla läsnä. Ja me puhutaan myöhäisemmässä jaksossa myös ruuturiippuvuudesta, mutta tietyllä tavalla niin kuin mä itse näen myös tämmöisten yleistyneen vaikka esimerkiksi ADHD, käytöshäiriöt ja muiden ongelmat, niin yksi osa syy on se koko aikainen informaatiotulva, mikä niistä ruuduissa musta tulee, että meidän aivot ei pääse rauhoittumaan. Ja sitten kun me asutaan kaupungissa, niin kaikki äänisaaste ja valosaaste, mitä tulee vielä yöaikaankin, niin me ollaan niin koko ajan periaatteessa hälytystilassa. Eduskuntavalle puhuttiin jonkun verran siitä, että, että, että pitäisikö kouluviikkoon lisätä yksi tunti liikuntaa, niin kuin pakollista liikuntaa. Ja tota, mä, mä olin melkein sitä mieltä, että, että, että se ei välttämättä ole niin kuin, paras mahdollinen ratkaisu. Ensinnäkin se on kallista, ja toinen vaihtoehto, että tällä hetkellä sieltä pitäisi pudottaa jotain muuta pois. Niin mikä siellä on niin kuin, semmoista, mitä saataisiin helposti pudotettu pois. No, sit, olisiko paljon helpompi se, että mitä jos kiellettäisiin vanhempia tuomasta lapset kouluun? Koska tänä päivänä siis niin lapsia viedään kouluun siis ihan todella lyhyitä matkoja. Mä tiedän itse, meillä on kaksi, kaksi tota, kilometriä koulumatkaa. Ja tota, meillä käytännössä 90 prosenttia kerroista niin lapset kävelee, tai kesäisin menee ehkä pyörällä. Mutta varsinkin tällä talvella, niin joka ikinen viikko mä saan puheluita mun lapsilta, että tuu hakee, mä en jaksa kävellä. Ja sitten niin kuin siinä on hirveän helppo sille, no okei okay, mä tuu hakee. Mutta tota, ne taivut soittaa äitille aika usein, äiti vähän helpommin tulee, tulee sitten hakemaan. Mutta, mutta niin kuin, se, että jos kaikki lapset kulkisi sinne kouluun, Oma, omalla tavallaan niin tavallaan, on se sitten kävellen tai pyörällä tai millä tahansa, niin se olisi paljon itse asiassa isompi muutos kuin että siellä olisi tunti viikossa liikuntaa, koska meidän lapsilla ainakin menee noin siis 20 minuuttia per suunta siihen kävelyyn, eli 40 minuuttia päivässä kävelyä. Ja no sitten kun tietenkin harrastaa jo, niin sitä liikuntaa tulee kyllä aika paljon, että se ei välttämättä just heidän kohdalla ole niin kuin se, se supertärkeä asia, mutta se, että me vanhempina... Niin kuin asetettaisiin lapset vähän semmoisen epämukavaa asiaa esimerkiksi tuossa tilanteessa, että se ei olisi niin kuin ei olisi ihan liian helppoa koko ajan. Minä muistan, kun mä aloitin seitsemänvuotiaana pikaluistelu, niin mä oon kulkenut bussilla siis niin kuin treeneihin itse siitä seitsemänvuotiaasta lähtien. Ei mua sinne niinku kuskattu, kuskattu, mitenkään. Ja nyt sitten niin, niin tota, treeneihin sitten on jonkun verran pidempi matka, mutta sitten taas mä huomaan, että kyllä mä sinne kuskaan niin kuin jatkuvasti lapsia. Kesäsin mä nyt on yrittänyt sitä, että nyt meidän pitää ruveta sitä pyöräilyä tekemään. Silloin mä, mä väli heidän kanssaan pyörällä, kun se on vähän niin kuin siinä, että viittikö mä laittaa molempia yksin tai varsinkaan nuorempaa. Niin sitten mä ajan heidän kanssaan itse sinne. Mutta että, et, et, meillä on monia tapoja saada sitä liikettä nimenomaan jälleen kerran mä mietin mikä että tähän me ollaan tultu, että sillä kun me oltiin nuoria, niin, niin, meidän vanhemmat kertoi, miten ne hiihti 25 kiloa pakkasella ja nyt me muistellaan, miten me ollaan pyöräilty kaksi kilometriä Kyllä. harrastuksiin. Että niin et meidän lapset, et lapset sitten jossain kohtaa, niin ne muistelee siis sitä, että kävi kaksi kertaa vuodessa koulussa kävelle. Kyllä. Ja sitten omat lapset menee jollain ilmalentokoneella sinne, mm. että se maailma tulee muuttumaan. Se, mikä sä sanoit Mika, että menee lapsien harrastuksiin noin 400 euroa kuussa, niin paras menee harrastuksiin? Niin siis yhden lapsen harrastukseen meni se 400 euroa. No ei nyt enää, koska harrastaa nyt vaan yhtä lajiin, mutta et, et varmaan mulla menee siis, mä sanoisin, että 5 600 menee lasten harrastuksiin ehkä. Joo, sit sitten omat harrastukset päin. Mun omat harrastukset, mitenköhän mä sanoisin, tosi paljon vaihtelee, mutta sanotaan, että alle sata kuukaudessa. Okei, okay, niin teidän perheen harrastuskustannukset on noin 700 euroa. Niin, no joo, vaimo ei tällä hetkellä harrasta mitään maksullista, niin, niin joo, varmaan semmoista. Mä laitoin Instagramiin vähän kyselyä ja kyselin teiltäkin, että paljon te olette valmiita maksamaan teidän omista harrastuksista ja paljon teidän lasten harrastuksista, niin käykääpäs katsoa mun Instasta teidän vastauksia, että mä keräsin ne yhden postauksen alle. Ja täytyy sanoa tuosta oman harrastuksen hinnasta, että mä oon siis itse työväenseuran kasvatti. Niin Samoin. On todella vaikea maksaa tälle siellä satoja euroja kuussa harrastamisesta, kun on tottunut, että se on maksanut 20 euroa vuodessa. Ja se on myös siis sellainen, että mun mielestä aikuisten harrastaminen saisi maksaakin, jos sillä kustannettaisiin lasten harrastuksia. Mutta meillähän on, niin kuin sanoin, että se liikunta on tällä hetkellä vähän sellaisessa murrosvaiheessa, että puuttuu se matalan kynnyksen halvat liikuntaharrastukset ja sitten PT ja kaikki muut vastaavat, niin niihin me laitetaan rahaa, koska me ostetaan sillä sitä hyvinvointia. Me puhuttiin jo siitä urheilukiinnostavuuden lopahtamisesta ja siis siitä, että se huippurheilu ei nähä enää niin mielekkäänä, niin Sä sanoit Mika, että sun ajatukset on siitä, että, että ilman huippuurheilua niin sitä liikettä ja liikuntaa on ainakin vähemmän. Mitäs huippuurheilua sulle opettanut? Tekis mieli sanoa kaiken. <laughs> Musta tuntuu, että niinku, siis itsensä johtaminen, tämmöiset hyvinvoinnin kulmakivet, pitkäjänteisyys, tavoitteellisuus, itse muiden ihmisten kanssa toimeen tuleminen. Sekin on yksi, mitä urheilu opettaa. Urheilun kautta se tulee niin erilaisten ihmisten kanssa toimeen. Mua naurattaa, kun me ollaan molemmat yksilöurheilu. <laughs> <laughs> Tosi hyvin toi toimeen itsemme kanssa. <laughs> mä itse muistan, kun mä, pelasin tota, jalkapalloa yläasteella pari vuotta. Ja tuotta, yksi isoin syy, miksi mä lopetin, oli se, että mä ärsytti ihan suunnattomasti, että mä pelasin ihan huippupeli ja silti me saatettiin hävitä. Tai sitten toinen, musta tuntui ihan tosi väärältä, että jos mä olin pelannut huonosti, niin me silti voitettiin jengi juhli. Mä olin, että ei ole mitään syytä juhlaa, että ei ollut hyvä peli multa. Mutta siis mulla on ollut futikseka, että mä oon pelannut kärjessä itse. Niin mä olin ihan tosi tyytyväinen, jos me voitettiin, hävettiin kaksi kolme ja mä tein ne kaksi maalia. Niin mä olin vähän silleen, että mä olin tänään tosi hyvä, vaikka se joukko oli sillä, että vitsi, me hävittiin. Niin tosi vaikea niin asennoitua siihen, että se oli niin Hmm. Mutta vaikka mä oon yksi sellainen urheilija sinänsä, niin tota, mä oon aina rakastanut treenata niin kuin joukkueessa. Et mä oon kaivannut sitä ja kolme viimeistä vuotta, kun mä ammatikseni luistelin, niin tota, mä treenasin Kanadan maajoukkueen kanssa. Ja siellä vielä se, se joukkuehenki on vielä ehkä tavallaan niin kuin isommassa roolissa ja mä nautin siitä kyllä ihan hirveästi. Jos mä ihan snaristi Tota, pakiton taaksepäin vielä tuohon niin hintaan, liikkumisen hintaan. Siitä, että mun mielestä yksi älyttömän hieno asia on ainakin täällä pääkaupunkiseudulla esimerkiksi ulkokuntosalien niin lisääntyminen. Ja yksi ehkä niin Isoimmista harrastuksista, mitä mulla tällä hetkellä on niin kuin ajankäytöllisesti, on itse asiassa työmatkapyöräily. Ja se on aika halpaa, mutta siinäkin totta kai pitää laskea sitten pyörän hinta. Itselläkin se, se taas tuo siihen sitä hintaa, vaikka niin, kuin niin harrastus on, on, ilmanen. Mutta on niin kuin tosi monia eri tapoja kyllä niin kuin harrastaa tosi pienillä kustannuksilla, mutta se vaatii itseltä niin kuin vähän enemmän. Et se on hirveän helppoa Mäkin käyn crossfittaamassa esimerkiksi. No se on tosi helppoa niin kuin vaan mennä sinne, että crossfit-salille joku muu ottaa niin sanotusti kaiken vastuun siitä samaa sä vaan teet, mitä sanotaan. niin Se on niin kuin hirveän helppoa. Et kyllä mä ymmärrän, että sillä rahalle saa niin sanotusti vastinetta, mutta jos ei sitä rahaa ole, niin kyllä sä löydät, siis netti on täynnä kaiken maailman harjoitusohjelmia ja inspiraatiota ja YouTubessa löydät niin kuin tarkat ohjeet, kaikki, että sä pystyt tekemään niin kuin tosi pienellä, mutta se vaatii vähän enemmän. Mä itse asiassa olen miettinyt, että si, sotit, nyt sukelletaan vähän tuohon huippuurheiluun ja harrastamiseen ja harrastamisen malleihin. Niin mä siis olen huomannut sen nyt, kun mä jäin eläkkeelle tästä urheilusta. Ei mua motivoi ne omat reeniohjelmat ja YouTube-reenihommat ja muut vastaavat. Et mä oon niin tottunut siihen auktoritaariseen harjoitteluun, että on joku ylempi taho, joka sanoo mitä pitää tehdä, niin mäkin lipsahdin sieltä pois, vaan siis sillä, että ei ollut mitään syytä. Että se minä itse ei riittänyt niin isoksi syyksi, niin kyllähän meidän niinku motivaation suhteen, että lasten ja aikuisten liikuttamisessa on myös tosi isot haasteet, että mikä siinä sitten motivoi. Ja mä oon huomannut myös siis sellaisen, että tietyllä tavalla ei edes se terveys riitä monille ihmisille syyksi siihen, että miksi ne liikkuisi. Se ongelma on nimenomaan siinä, että terveyshyödyissä on se, että kun sä et näe sitä vielä pitkään aikaa. Et, et onhan se ihan erilaista niinku motivoida. Niinku, mun mielestä tämän ajan ihmiset, nyt voisi sanoa, että ei pelkästään nuoret, mutta me ollaan totuttu semmoinen, että me aloitetaan niinku, tämä nyt ja heti. Niin et jossa, Niin, et jos sä saat tavallaan, että hei, et teet toi, niin sä saat ton saman tien. Niin se motivaatio, tavallaan se piikki, se mieli hyvä, se mitä siitä tulee, just nimenomaan kaikki nämä videoskrollaukset ja muut, kyllä tulee aina uutta mielenkiintoista juttua, niin ne on niin ajanut meidät siihen, että me ei enää, pärjätä semmoisessa, että se vanhana ja vaahtokarkki että sulla on yksi vaahtokarkki tuossa noin, että jos sä syöt sen eti, niin se on siinä, mutta jos sä otat 15 minuuttia, niin saat toisen. Mä veikkaan, että hirveän moni ei enää pärjää siinä, kun ennen vanhaa ehkä siinä on vielä jotenkin pärjätty. Ja tämä on ongelma myös tässä motivaation ja terveyden suhteessa, että kun se, se tavallaan näkyy vasta pitkän ajan päästä tai ainakin jonkun ajan päästä, niin kuin sä sanoit, että sit sä huomasit sen kyllä harjassa, että sulla tuli niin kuin sä voit paremmin ja sä sait paljon enemmän aikaiseksi, mutta ei se sen ensimmäisen treenin jälkeen näy, ei se eikä viikon jälkeen näy, eikä kuukauden jälkeen alkaa niin kuin näkyä sitä. Ja tämä on se, että et meillä ei, niin <laughs> ei tavallaan niin kuin riitä se, se meidän niin mielenkiinto ja se jotenkin se sitoutuminen siihen asiaan, jos me ei nähdä niitä tuloksia tässä ja heti. Ja muistan silloin kun mä lopetin, niin mulla meni semmoinen neljä kuukautta, että, että mä en tehnyt mitään. Mä söin ihan mitä sattui. mä en tehnyt yhtään mitään. Ja senkään jälkeen ei mulla ollut motivaatioa. Mutta kun mä katsoin peiliin, niin mä taisin, että mun pakko tehdä jotain. Ja mä sanoin, että mulla, sulla menee ihan ehkä noin. semmoinen kaksi, kaksi, vuotta, suurin piirtein, ainakin mulla itsellä meni suurin piirtein kaksi vuotta, kunnes sä tavallaan niin kun oot silleen taas, että hei, että tää on itse siistiä niin tota, Ja musta jona, että sä sanoit ton koska mä en uskaltanut sanoa, että mun yksi motivaatio oli siis se ruvet liikkumaan, vaan siis se, että kun sä et voinut syödä enää samalta tavalla kuin sillä huippu arjessa sit se keho ei näyttänyt enää yhtään Tällä. samalta, niin kyllä mulla oli aika ulkonäölliset syyt aloittaa uudestaan niin mm. ottamaan sitä liikuntaa. Et hyvä, että mä en ollut yksin. Näyttä, <laughs> niin ja tässäkin me -i -i tullaan mun mielestä tässä. jälleen kerran siihen, että et, et, et mikä me tai kukaan on sanomaan siihen, että hei, ei toi ole hyvä niin kuin motivaatio lähtee. Koska aika monella se motivaatio voi olla se, että hei, mä haluan näyttää ensi hyvältä niin kuin bikineissä tai, tai rannalla. Ja sitten on se, no ei, mikä toi että sun pitäisi olla syy siihen, että hei, että sun pitää pystyä 70-vuotiaana pelaamaan jalkapalloa sun lasten lasten kanssa, että se on se oikea motivaatio. Eli tavallaan niin kuin, ihmiset ollaan tosi erilaisia, toiset asiat niin kuin motivoi meitä ihan eri tavalla. Ja se on myös tosi paljon kiinni siitä, että minkälaisessa elämäntilanteessa sä oot. Ja mikä tahansa se motivaation syy on, niin meidän pitäisi ottaa ja hyödyntää sitä. Että, et mä, ja mä huomaan sen, että on ihan hirveän tärkeää sillä, että se harrastus on semmoinen, mistä nautit. Mä kävin ehkä neljä kertaa ö, viikossa niin vetää crossfittiä, koska se oli vaan niin kivaa ja siellä oli niin hyvä porukka. Nimenomaan se ihmisethän siinä oli niin kuin se iso juttu. Sitten kun alkoi tämä eduskuntatyö ja, ja tota, ei oikein aikataulu syystä enää kerännyt sinne ihan samalla tavalla, niin mä huomasin, että et mun pitää pakottaa itteni, että mä saan sinne eduskunnassa on ihan hyvät liikuntatilat. Mä olin tänäänkin siellä, siellä tota kävin, kävin treenaamassa, mutta kyllä se on vähän semmoista, että mä en ole pakottaa sinne itteni, että juoksumatolle ja vähän penkkiin nostamaan sinne. että sä oot yksin siinä ja siinä ei ole samanlaista ja mä en nauti siitä ihan niin paljon. Ja sitten taas esimerkiksi työmatka pyöräily, niin okei, se on ihan kivaa niin kuin ajoittain, mutta pääasiassa se on se, et se ei vie mun päivästä aikaa, koska mulla menisi julkisilla, kun mä menen yleensä duuniin, niin mulla menisi sama aika siihen, kun mä menen pyörällä. Eli se on niinku tavallaan niinku sit aika hyödyllisesti, se on vain niin tehokas tapa tavallaan niinku ottaa se liikunta siihen päivään. Enkä mä siis joka päivä mene, mutta pyrin menemään muutaman kerran viikossa niinku sillä pyörällä, niin se on niinku järkevä tapa hoitaa sitä asiaa. Että, et ne on moninaisia tavallaan ne syyt, että miksi sä teet jotain tiettyä asiaa. Yksi iso ongelma, mikä meillä nyt tässä käsillä on, on se, että kun meillä on tullut sote kunnathan on ennen hoitanut yhteistyössä terveyskeskuksen, koska ne on ollut yhtenäistä palvelua terveyskeskukset ja kun, niin kunta on rahoittanut sitä terveyskeskustoimintaa, niin se liikuntapalvelut on, on, ollut, niin kuin, mennyt käsi kädessä terveyspalveluiden kanssa. Mutta mitä me tulevaisuudessa tehdään se, että liikuttaminenhan on kuntien tehtävä. Se on vähän niin kuin irrotettu sieltä sotesta pois, mutta me tietyllä tavalla tarvittaisiin niitä, niitä tota, Terveyspalveluiden keskuuteen tuleviin liikuntapalveluihin vielä lisäksi siihen tarvitaan vastavuoroisuutta ja muut vastaavaa, niin se tulee ehkä olemaan iso selätettävä kysymys tulevaisuuden soteasioissa, että miten me saadaan se liikunta pysymään siellä terveydessä mukana. Mm. Joo, toi on ihan, ihan, ihan validi kysymys. Ja tosiaanhan niin lain mukaan kuitenkin niin liikunnan ja hyvinvoinnin edistäminen jää sinne kunnille. Että kyllä se niin kuin heidän vastuulla siellä edelleen on, mutta se on tosiaan yhteistyössä ja se pitää löytää ja nyt on vuoden verran nyt tätä sote-alueita ollut, ollut, ollut menossa ja ei siinä nyt selkeää näkemystä ole, että toimiiko se vai ei, ei vielä, mutta tota, se varmasti tullaan näkemään tässä lähiaikoina. Jos sä saisit rahaa koko valtion kassan, niin miten sä jakaisit sen liikuntakassan sieltä? huippuurheilu, seuratoiminta? Liiku liikkuminen ja lasten liikunta. Mitkä olisit niitä asioita, mihin haluaisit tällä hetkellä pistää ihan oikeasti rahaa? Mitkä olisi sun tärkeät liikun tärkeimmät sun liikunnan rahasyöpöt? Kyllä varmasti isoin potti olisi nimenomaan lasten, nuorten ja perheiden liikuttaminen. Se on se niin kuin kaiken A ja O. Et ilman sitä ei kuitenkaan tule edes huippurheilijoita, että Ei kukaan tule silleen, että sä et ole tehnyt ennen 15 vuotta niin kuin mitään liikuntaa ja sitten yhtäkkiä aloitat sen, aloitat sen harrastamisen, että, että, se on niin kuin yksi asia. Ja sitten ehdottomasti huippuurheilu pitää tukea mun mielestä. Niin kuin mä sanoin, niin sillä on niin valtava niin kuin se imakollinen ja esikuvallinen voima, mikä saa sitten loppupeleissä ihmiset liikkumaan. Että jos me katsotaan esimerkiksi silloin, kun Suomen hiihtäjät pärjää, niin kyllä tuo hiihtolaudulla on vilkkaampaa. Se on niin kuin ihan fakta. Ja kyllä niihin kilpailuihin sitten tulee niin kuin enemmän osallistujia niin kuin siellä lasten ja nuorten sarjoissa. Että niin se vaan menee. Että, et näkee omasta lajistaan, että, että pikaluista on aika pieni laji, siinä on aika vähän harrastajia ja aika vähän harrastusmahdollisuuksia. Niin silloin kun Koskelan Pekka ja minä oltiin esimerkiksi siellä huipulla, niin, niin kyllä siellä oli porukkaa. Ja nyt tällä hetkellä siellä ei oikein ole semmoisia huippuja näkyvissä, niin, tota, niin, se, on, se aalto oli tosi paljon se määrät ja semmoinen tavallaan niin kuin fiilis sen ympärillä. Tota, mutta en, en mä saa vastata nyt suoraan, että näin paljon jaan tänne ja näin paljon tänne, koska en tunne edes niin tarkkaa sitä, niitä, niitä budjetteja. Mutta lasten ja nuorten liikuttaminen, syrjäytymisen ehkäisy, nämä on sellaisia asioita, mitkä mun mielestä ihan, ihan ykkösasioita. Ja totta kai mielenterveysasiat liittyy siihen, koska mun mielestä niinku liikunnalla pystytään niinku ehkäisemään ja auttamaan mielenterveyden tota, ongelmissa. Sehän näyttää kun ihan tutkimustietojen mukaankin, niin masennuksen Lääkkeellisen hoidon lisäksi niin liikunta on melkein lähes tulko yhtä pätevä mm. masennuksen, masennuksen selätyksessä, mitä ne lääkkeelliset hoidot on. Ja mä itse nostan vielä tuohon, kun sanoit, että lasten ja nuorten liikunta ja siihen huippu panostaminen, niin sitten tullaan myös siis tietyllä tavalla se, että mä oon sanonut, että liikunta harrastamisena ja kilpailuna on turvallinen paikka lapsille kokea pettymyksiä. Eli se, että meidän lasten ja nuorten pitää on oppi, oppia myös häviämään ja niiden pitää oppia, mitä se voittaminen vaatii. Se työnteon työnte on merkitys. Eli niin kuin sanoit, puhuttiin drop-off-ilmiöstä ja muista vastaavista, siis siitä, että se kiinnostus lopahtaa, niin me ei ole totuttu siihen tylsyyteen eikä työntekoon, ja se tulee olemaan yksi iso ongelma meidän ikäluokkien vanhetessa mm. on se, että meidän uudet ikäluokat tai nuoret ikäluokat niin ei ole tottunut siihen tylsyyteen ja työntekemiseen ja niiden isojen projektien läpiviemiseen. Mitä sitten taas esimerkiksi kilpaurheiluhan opettaa siihen, että sä sitoudut viideksi tai kymmeneksi vuodeksi johonkin projektiin niin, että ensimmäiset, kun ensimmäiset viikot tuntuu pahalta ja sitten se lähtee sitten rullaamaan, niin, niin, se on niinku semmoinen, mitä mä itse näen ainakin, että liikunta, liikunnan pitäisi opettaa ja meidän pitäisi saada sinne mm. niinku sitä kilpailun juttuja. Sitä, että esimerkiksi kun ollaan puhuttu, että koululiikunnassa kilpailu monumentti pois, niin kyllä meidän pitää oppia sekä häviämään että voittamaan, että me ymmärretään sitä tunneskaalaa. On jo yksi asia, mistä me ei ole puhet, puhuttu, eikä tarvitse mennä sen, sen isommin siihen, mutta, mutta, miten se vaikutus esimerkiksi liikunnalla ja urheilulla on esimerkiksi kotoutumiseen, maahanmuuttajiin, siihen miten tavallaan niin kuin maahanmuuttajat pääsee tähän integroituun suomalaiseen tota, yhteiskuntaan, niin sillä on ihan valtava merkitys. On ja nimenomaan, että mä ainakin sanoisin näin, että liikunta ja urheilu, että on tunne rasismia. Mm. Eli siis urheilu on harvoja paikkoja siitä, että siis sun ihon värillä kulttuuritaustalla ei ole mitään merkitystä, että kun sä oot siinä samalla viivalla, niin ei urheilijat katso toiseen, että, että okei, okay, toi tulee Keniasta ja toi tulee Suomesta ja toi tulee Jenkeistä, vaan sitten ne on kaikki urheilijoita, ne on kaikki ihan samanarvoisia ja samanlaisia ihmisiä, niin se niin kuin sanoitkin, että auttaa siihen kulttuurien yhteen saattamiseen ja kotouttamiseen me aika rupeaa käymään vähiin ja tiivistetään vähän, että mitä me ollaan tänään keskusteltu. Kun meidän keski-ikäiset ruuhkavuosien armolla eläneet urapyrkirit kaasutti kohti kakkostyypin diabeettista, me tiedettiin silloin, että meille tulee ongelma ja se ongelma tulee sinne jälkikasvuille. Liikkumisen ja terveellisten elämäntapojen malli tulee kotoa ja kulttuurista. Liikkumattomuudesta kärsii niin liitoksista natiseva sote kuin myös huippuurheilun perään livuttavat vuohjoki ja pouta. Kasvavia versoja tulee ruokkia, monipuolisuutta vaalia ja liikuntaa ja niitä paikkoja, joissa luokkaerot ei saa näkyä. Harrastusta hintalappu on tullut liian korkeaksi. Urheilu on niitä asioita, joka pitää kuulua kaikille. Huipulle pitää kyetä nousemaan, huolimatta minne olet syntynyt. Se, onko sinulla rahaa taskussa vai ei, ei vaikuta si siihen, millainen urheilija sinusta tulee. Samalla liikunnan pitäisi olla riemukasta ja elämyksiä antavaa. Se alkaa niistä pienistä liikkeistä kävelyyn kehittyessä ja läpi ensimmäisten vuosien enimmäkseen kotona. Jos vanhemmilla ei ole aikaa tehdä liikunnan suhteen kasvatusta ja kulttuuria, on koululle jäänyt ihan liian iso palapurtavaksi. Vanhempien lasten yhteisliikuntaa tulisi siis tukea. Aikaiset interventiot lasten liikuntakäyttäytymiseen tulisi siirtää neuvoloihin, joka samalla tarkoittaa neuvola-henkilökunnan kouluttamista ja liikuntaohjaajien palkkaamista. Tämä vaatii rahaa ja lapsista se on yleensä ollut helppo leikata, että koska he eivät tästä asiasta valit. Kiitos Mika, että tulit vieraaksi. Ja mä kiitän teitä kuuntelijat, että olette jaksaneet kuunnella tämän liikuntakeskustelun. Ensi viikolla me palataan jälleen uudella jäljellä jakson kanssa. Muista laittaa seurantaa Tiger Media, mun media ja Mika media. Siellä on myös hyvää kontenttia. Niin me palataan ensi viikolla asiaan.